Pyhä kolmiyhteinen Jumala. Raamatusta, Matteuksen evankeliumista. Jeesuksen oppilaat lähtivät Galileaan. He nousivat vuorelle, niin kuin Jeesus oli käskenyt heidän mennä. Vuorella he näkivät Jeesuksen ja kumarsivat häntä. Jeesus tuli oppilaittensa luokse ja sanoi heille: "Minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää ja tehkää kaikki kansat minun oppilaikseni. Kastakaa heidät Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Opettakaa heitä noudattamaan kaikkea, mitä minä olen käskenyt teidän noudattaa. Minä olen teidän kanssanne kaikki päivät maailman loppuun asti." Rukoilemme. Pyhä kolmiyhteinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Sinä olet kaiken luoja. Sinä tulit ihmiseksi Jeesuksessa. Sinä olet kanssamme Pyhässä Hengessä. Vahvista uskoamme sinuun. Anna meille voimaa elää tahtosi mukaan. Kolmiyhteinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki, me rukoilemme sinua. Amen.